Lauletaan yhdessä K1. Hienoa. Ja nyt kaikki Kipin-Kapin K1-katsastajien osastolle. Asiantuntijamme palvelevat sinua katsastusten lisäksi autojen maahantuontiin ja rakenteluun liittyvissä asioissa. Meiltä myös huippulaadukkaat autojen tuotteet. kuluttua, kun on saanut kaikki osalliset ilmoitettua luovutus kuntoon, niin aloitellaan palkintojen jako. Extreme Car Show-tapahtuma siis viettää tänä vuonna 10-vuotisjuhliaan ja kuten huomaatte, niin melkoinen kasa pokaleita täällä on tänään jaettavana. Eri osastoja, eri luokkia eri ihmisille. Tänään messut ovat auki kello 17 saakka, joten vielä tää palkintojen jakon jälkeen on tilaisuus käydä tutustumassa Halli 6, jossa on erittäin hyvännäköisiä kustomeita, huoltokoteja mitä sekä täällä kolmoshallissa, jossa on autoja, moottoripyöriä ja kauniita promotyttöjä tietenkin. Pari minuuttia odotellaan, niin saadaan tää palkintojen jako seremonia käyntiin.